Suomessa köyhyys on lisääntynyt viime vuosina erittäin voimakkaasti. Jos hallitus olisi oikeasti ajan tasalla, se keskittyisi torjumaan tuloerojen kasvua voimakkailla ja ennen kaikkea riittävillä perustoimeentuloon kohdistuvilla panostuksilla kansalaisillemme. Tuloerojen tarkoituksellinen kasvattaminen ja rikkaita suosiva talouspolitiikka varmistaa sen, että ökyrikas ei anna paljostakaan, mutta köyhä joutuu antamaan kaikesta vähästäänkin. Tilastokeskus kertoi eilen, että työttömyysaste oli tammikuussa 9,5%. Työttömiä oli kaiken kaikkiaan 250 000, eli 66 000 enemmän kuin vuotta aiemmin. Nuorten kohdalla työttömyysprosentti on kaksinkertainen. Työministeri Sinnemäki, missä se paljon puhuttu työvoimapula on? Pitkään jatkuessaan nuorten työttömyys syöksee kokonaisia nuoria perhekuntia syrjäytymisen ja katkeruuden vahingolliselle tielle. Heidän lapsensa tulevat suurella todennäköisyydellä perimään tämän kyseenalaisen perinnön, eli työttömyyden ja äärimmäisen köyhyyden. Kymmeniä tuhansia nuoriamme uhkaa jääminen pysyvästi työelämän ulkopuolelle. Millainen on tulevien sukupolvien eläketurva, kun se jo tänä päivänä on surkea? Se ei ole surkea teillä ministereillä tai yritysjohtajilla. Se on surkea ja se tulee olemaan surkea teidän palkkanne maksajilla. Entisen siivoojan tai lehdenjakajan eläkepäivät ovat jo nyt köyhyydessä elämistä. Joka päivä, viikosta ja kuukaudesta toiseen, joutuu suomalainen pieneläkeläinen jo nyt laskemaan, syökö hän tänään vai ottaako hän lääkkeensä. Molemmat ovat elintärkeitä, mutta vain yhteen on varaa. Ministerit Risikko ja Hyssälä, kumman te valitsisitte heidän sijassaan? Ruuan vai lääkkeen? Arvoisa puhemies, hallitus on viime vuosina suureen ääneen ja hartaasti kehunut erilaisia etuuskorotuksia, joita se on historiallisen suuressa viisaudessaan antanut pienituloisille. Muun muassa eläkeläisille on jo annettu ja onpa luvattu vielä lisääkin eläkettä, varsinkin kansaneläkeläisille. Ja juuri sopivasti ensi vuoden eduskuntavaalien alla. Valitettavasti läheskään kaikki ne eläkkeensaajat, joille on jo korotuksia siunaantunut, eivät niitä ole saaneet siinä suuruudessa kuin on luvattu. Vai mitä pitää ajatella, kun eräänkin eläkeläisen eläkkeeseen tuli peräti 43 sentin korotus? Verojen jälkeen tästä huimasta korotuksesta jäi käteen 11 senttiä. Eräs toinen eläkeläinen sai puolestaan 7 sentin korotuksen. On myös esitetty väitteitä, että joidenkin käteen jäävä eläke on jopa pienentynyt. Kun näihin vaatimattomiin eläkekorotuksiin yhdistetään palvelumaksut ja yleinen hinnannousu, voidaan todeta köyhimpien eläkeläistemme ostovoiman kokonaisuudessaan vähentyneen. Hallitus osoitti taas tämän hallituksen puheiden ja käytännön tekojen välisen arvon.
puheilla näyttää olevan enemmän arvoa kuin teoilla. Arvoisa puhemies, tuntuu kummalliselta, että sosiaaliturvan varaan pudonnut köyhä suomalainen lapsiperhe kituuttaa 1500 euron kuukausittaisella tuella, kun samaan aikaan sosiaaliturvan varassa elävä samankokoinen maahanmuuttajaperhe saa huomattavasti suuremmat kuukausitulot höveliäämmän harkinnanvaraisten tukien myöntöpolitiikan ansiosta. Väitetään, että myös kantasuomalaiset voivat päästä maahanmuuttajaperheen saamaan tukitasoon. Me kaikki tiedämme todellisuuden. Eivät suomalaiset sellaisia summia saa. Siitä pitää huolen viimeistään Kelassa ja sosiaalipalveluissa turhaan yleinen vaikenemisen kulttuuri, jolla suomalaisilta pimitetään tietoa tuista, joihin heillä olisi oikeus. Tämä alentaa syntyperäiset suomalaiset alempaan kastiin. Luokkayhteiskunta tekee voimakasta paluuta. Arvoisa puhemies, perussuomalaiset tekevät esityksen, että pienituloisten suomalaisten toimeentulon turvaamiseksi kaikille heille annetaan samat sosiaaliedot kuin maahanmuuttajille. Suostuuko tämä hallitus edes siihen? Hyvät ministerit, pankaapa käsi sydämelle ja kysykää itseltänne, onko tämä sitä mainostamaanne vastuullista ja välittävää politiikkaa? Tarkoittaako hallitusohjelman fraasi vastuullisuudesta ja välittävyydestä sitä, että heikkojen on yksin otettava vastuu itsestään ja hallitus seuraa katseella? Voi vain kysyä, arvoisat kollegat, että lähestymmekö kohta huutolaisaikoja, jolloin hoidettava huutokaupattiin halvimman tarjouksen tehneelle. Tämähän on jo arkipäivää monien vanhuspalveluiden kohdalla, kun halpa hinta korvaa laadun. Kysyttäessä ministeri Hyssälältä ja Risikolta, mitä olette tehneet köyhien ja hädänalaisten hyväksi, vakioselityksenä on, että on perustettu työryhmä tai asetettu selvitysmies tutkimaan asiaa. Voi hyvät ministerit, nälkäisen mahan kurina ei lopu komitoilla eikä selvitysmiehillä. Ratkaisu siihen on yksinkertainen. Nälkään auttaa leipä ja työttömyyden lopettaa työpaikka. Mitä köyhempiä kansalaisimme ovat, sitä huonommin yhteiskunnallamme menee. Arvoisa puhemies, vielä jäsenyyden Euroopan unionissa piti täyttää kansanvatsat ja aukaista hyvinvoinnin padot niin, että suorastaan hukuumme siihen kaikkein hyvään, mitä Brysselistä virtaa. Norjan ja Sveitsin kaltaisten EU-ulkopuolella olevan maiden piti kuihtua ja kuolla pois. Mutta toisin on käynyt. Suomessa ruokajonot pitenevät, tuloerot kasvavat ja köyhyys lisääntyy nopeammin kuin koskaan sitten sotien jälkeisen hyvinvointivaltion rakennustöiden alun. Tilanne ei todellakaan ole ylpeyden aihe Suomelle ja tälle hallitukselle. Hyvät EU-intoilijat, oletteko nyt tyytyväisiä, kun sidotte Suomen kiinni uppoavaan EU-titanikkiin?